Tule ihmiset läheltä ja kaukaa, tulkaa katsomaan ihmettä suurinta. Tänne on tullut viireksi maalattu linja-auto kannustamaan Pudasjärven vihreitä. Ei monta kertaa ole ennen nähty täällä päin, mutta nyt nähdään. Makkaraa vielä jäljellä ja kahvia saapi. Huomio kaikki ihmiset. Pudasjärvellä on jalkautunut vihreä aatemaailma. 9 valtuusta ehokasta menossa läpi. Tulivat suuresta maailmasta bussilla meitä tukemaan. Mukana täällä Hanna Halmeenpää, kansanedustaja. Ja minä. Alkaa kattoikin jo. Joo. Muutenkin tuntuu, että meillä on aika hyvä henki. Joo. Mihin se hävii? Siinä se. Elää. No niin, nyt. Pitäisikö meille kysyä meidän ehdokkaille, että mitkä meillä oli fiilikset tästä tilaa? Tosi hyvät fiilikset. Hirveän paljon enemmän ihmisiä, hyvä. Mitä ajattelin. Entä Ronkainen? Hyvin meni homma ja Makkala teki kauppansa kyllä. Kyllä. Miten sanoo meidän puheenjohtaja? Mitä? Mikä on fiilikset tämän tapahtuman jälkeen? Mahdottoman hyvät fiilikset. Ei jännitä yhtä ja mukava, kun paljon porukkaa oli ja näistä mennään vaalivoittoon. Jep. Kyllä. Entä mitä sanoo meidän Tapio? Mitäkö minä sanon? Mitä sanoo? Mitä hän haluat sanoa? Mitkä on sinun fiilikset? Mitko on erittäin korkealla, kun niin kuin tämä on aivan mahtavaa. Ja vaalivoitto tulossa. No niin, kerropa sinä meidän fiilikset, mitkä meillä on. No kesäfiilis. Kesäfiilis. Mitä tarkoittaa kesäfiilis? Hyvät fiilikset on. Todella hyvät fiilikset. Joo. Mukava ollut. Kyllä. Vaikka en vaalitentistä päässyt ihan läpi kaikkien kanssa. Ai et päässyt? En päässyt, joo. No missä en, meni? Missä meni Vikka? No minä en ollut tarpeeksi ottanut asioista selvää. Ah, oliko ne noita aattemiehiä ja naisia? Ei, se oli ihminen, joka tiesi asioista. Osasi kysyä vaikeita. Oikeasti ihan perusasioita, mutta mulle ne oli vaikeita. Niin. Ei ollut edes mikään aattemies. Joo.